Moi ja tervetuloa Kinolla podcastin pariin. Tätä tehdään Rekolan Kinolla Itä-Vantaalla ja tämä on tämmöinen 50-luvun vintage-teatteri, jossa elokuvaesitysten lisäksi järjestetään konsertteja ja tätä voi vuokrata myös yksityistilaisuuksiin. Viime jaksossa, kannattaa muuten katsoa sekin, me puhuttiin just tästä elokuvien esittämisestä ja myös siitä, millaista on näyttää niitä semmoisissa paikoissa, missä niitä ei yleensä näytetä. Tässä jaksossa me puhutaan enemmän ehkä elokuvien tekemisestä ja ehkä siitäkin, voitaisiko niitä tehdä jollain toisella tavalla. Mutta ennen kuin mennään jakson vieraaseen, mulla on ilo esitellä meidän juontaja. Meillä on täällä tänään tämmöinen vieraileva podcast-emäntä. Hän on näyttelijä, teatteriopettaja ja Laajasalon opistossa näyttelijä taiteiden linjojen vetäjä Ulla-Riikka Koskela. Moi. Moi ja tervetuloa ja kiitos, että tulit mukaan. Kiitos, että sain tulla tänne. Tosi hauska olla täällä ja meillä on nyt todella mielenkiintoinen tuokio tässä tulossa. Vieraana tänään on elokuvaohjaaja Finn Lyckoberg. Tervetuloa. Joo, kiitos. Joo. Hauskaa, että olet täällä. Kuulin, että tässä jokin aika sitten sinun ja Mikon tiet ihmeellisesti kohtasi. No joo, mulla asuu tuossa hyvä ystävä Mika Ihamäki Linnuntietä 650 metrin päässä Havukoskella ja mä olin Mikan luona yötä ja meillä se oli sunnuntai ja hänelläkin oli vapaa päivä muistaakseni se oli sunnuntai ja me ajattelin, että lähdetään ajelemaan kotiseutukerrosta ja sitten mä kysyin, kun mä olin lukenut ja kuullut tästä Rekolan Kinosta, mutta en ollut käynyt, että missähän se mahtaisi olla ja että mennään sitten, no me tullaan tuohon pihaan ja Mikko oli just tullut autossa kanssa, tai me nähtiin, kun joku mies tulee autolla ja se menee jonnekin. Ja me arvattiin, että se on se. No sitten kun mä oon tämmöinen pikkukaupunki Forssasta ja isä oli Tammelasta, niin mä oon tavallaan vähän semmoinen maalainen, että saatan mennä soittelemaan. Helsingissä mä oon kyllä lopettanut pääsääntöisesti sen tekemisen, mutta monessa muussa paikassa teen sitä edelleen. Ja mulla on ihan ok, jos ovet on kiinni, mutta ovipa olikin auki. Ja siitä seurasi sitten, että Mikko esitteli meille varmaan tunnin tätä siis aivan fantastista teatteria. Vielä mä en ole päässyt testaamaan kuvaa ja ääntä, mutta kun mä oon nähnyt ton projarin tuolla, eli oikein niin kuin digitaalisen kunnon Parkon leffa projadin, niin mä ajattelin tänään tulla katsoa Scorsesea tänne ja testaamaan sen. Niin sitten tähän olisi kiva täyttää tämä ja ennen kaikkea täyttää hyvällä energialla ja semmoisella yhdessä tekemisen ja ystävyyden ja unelmien, jota mä olen toki paljon nähnyt, mutta kyllä se jotenkin se yleensä se semmoinen kaikkein paras, niin ihmisellä tuppaa olla kiire niin kuin sen parhaan ohi. Ja et sen sijaan, että ne tutustuisi toisiin ja ottaisi uusia. No, tässä mä nyt ehkä uskallan käyttää sanaa leikkikaverit, vaikka mä varon käyttämästä sitä joissakin tapauksissa, että ihmiset ei ota sitä turhan niin kuin ymmärrä väärällä tavalla, koska ei se tarkoita mitään vastuullisuuden poisolemista tai joku leffan teos, jossa mitä isompi tuotanto, niin siellä on yhtäkkiä tuhansia asioita, logistiikkaa ja se on niin kuin iso koneisto helposti. Mm-hmm. Mutta mua siinäkin, niin ennen kuin semmoista koneistoa käytetään johonkin, niin mä oon ihmetellyt, että miksei kukaan pääsääntöisesti, ja mikä ei ole tietenkään koko tousu, mutta miten harvoin niin luodaan sitten se, että se olisi se taustahengitys. Eihän urheilujoukkuekaan mene pelaamaan maailman parhaita vastaan kylmiltään niin, että yksittäiset tyypit, vaikka ne olisi kuinka hyviä luistelijoita maailmankäsittelyä, mutta itse kolannut tuolla luonnonjäällä sen oman areenansa ja harjoittelee, ja sitten ne yhden päivän treeneillä menee pelaamaan maailman parhaita vastaan. Eikö me voitaisiin niinku vähän tutustua toisiin ja tehdä pikkujuttuja ja hommata sille reisuus, että näyttää haikat. Ja sitten tavoite voi olla ihan tuolla, ja mä väitän, että Suomesta löytyy suomalaiset mukaan lukien tänne muualta muuttaneet, niin meiltä löytyy kaikki maailman osaaminen olla absoluuttisesti parhaita, jos me ymmärretään tehdä asiat oikeassa järjestyksessä. Ja silloin pääsääntöisesti ei se ole aina kivaa pelkästään. Ei se ole kivaa olla jossain sotaleffassa talvella 30 asteen pakkasessa yöllä. Niin kuin mun yksi ystävä Raimo Paananen, joka on ollut 130 pitkässä leffassa, yli 500 mainoksen. Nyt hän on enemmän vähän eläkkeellä, kun hän on mua parikymmentä vuotta vanhempi, mutta kun toi Aku Louhimies, ei Aku Louhimien tuntemattoman kuva ja Mika Orasmaa pyysi häntä ykköskamariassari koko leffaa, niin
Rami oli lopulta vaan Hesan kuvauksissa. Santahan näytteli Petruskoita. Niin Rami sanoi, että mä olin ihan tyytyväinen, että mun ei tarvinnut, kyllä hän on ollut edellisen Tuntemattoman ja Rukaarven tie, niin hän on siellä talvella siellä pöpelikössä seissyt, että ei se nyt pelkästään ole kiva. No eihän se ole. Kyllä me tämä tiedetään, mutta tämä on hyvä lähtökohta, että miten tavallaan voitaisiin luoda tätä joukkuehenkeä ja sitä, että treenataan ja tehdään yhdessä ja mahdollisesti muutetaan jotain tekemisen kulttuuria. Ja meitähän kiinnostaa myös tänään myös, että mitä hyviä energioita lähdetään liikkeelle Kino Rekolaan liittyen, että mitä kaikkea täällä voidaan tehdä ja mahdollisesti meitä kiinnostavia aiheita tänään, jos nyt puheet niihin sitten menevät, unelmat, ystävyys ja harrastaminen, mutta ennen sitä nyt vähän kiinnostaisi kuulla Finin tarinaa siitä, miten olet elokuvaohjaajaksi löytänyt tiesi. No joo, mä koitan tehdä ennätyksen. Siinä ennätyksessä mä kerron sen mahdollisimman lyhyesti. Mm-hmm. Mutta mä olen Forssasta kotoisin työläisperheistä ja mä olen aina ollut tosi innokas, mitä hyvänsä mä oon tehnyt. Ihan nuorempana mä olin niin kuin tosi innokas historia, hyvä, olin perustamassa omaa kotiseutumuseoa ja näin. Mutta sitten mä olin yläasteen lukion välisen kesän, mä olin valokuvausliikkeessä töissä ja sinne tuli myytäväksi tämmöinen VHS-kameranauhuri. Ja sitten kun jostain syystä tämä kuvaaja keksi, että mä saan siitä pientä lisätuloa, mä rupean kuvaamaan ihmisten häitä ja syntymäpäiviä ja ristiäisiä ja muutama hauta ja sitten, no ei niitä edes leikattu, enkä mä mitään osannut, jos varmaan hirveätä katsoa siitä zoomauksineen ja muineen, mutta siitä tuli joku kipinä ja sitten mä olin pikkasen harrastanut valokuvasta, mä aloin harrastaa elokuvan tekoa ja sitten aika pian, eli lukio ekalla, 82, 83, mä tarkkaan muistan, mä keksin, että mä haluan tehdä elokuvia. Ja sitten kun mä nyt oon innokas, niin minäpä menen Forssan työväentoimistosta varmaan jostain, kun ei ollut internettiä tietysti vuosi 82, että missä voi opiskella tämmöistä. No se oli kovin helppoa, kun Suomessa oli tasan yksi koulu millään tasolla. Ei ollut kansanopisto, ei ollut kesäkurssi, se oli taidettaisen korkeakoulun elokuvataiteosasto. Ja en mä tiedä, mikä synapsivirhe mun aivoissa on, mutta mä haen tonne 5 kertaa, jos en pääse, mä menen ulkomaille. Ja se oli musta niinku päivän selvää, että näinhän tämä homma menee. No, sit mä olin jo harrastanut, tein joitakin lyhytelokuvia, pääosin fiktiivisiä. Ja sitten yhdellä 86 vuodeulussa mä voitin Suomen filmi- ja videokuvaliiton jaetun Suomen mestaruuden heidän pääsarjassa semmoisen lauantailla huumaa, anteeksi, siitä oli vitsi, sen takia tuli huuhaa, kun meillä oli semmoinen vitsiotsikko sille, ja siinä mun ystävät Jeesassa, muutama tein itse kaikki, ja VHS:llä kuvattiin ja leikattiin VHS, pantiin siinä leikkausvaista ääntä ja musaa ja mitäliä, ja ei se nyt niin kovin kummonen ehkä ollut, mutta kun siellä oli täysi auditorio, kun se oli vielä sitä järjestöaikaa, niin siellä on ainakin 300, ellei vielä suurempi. Siellä mä ajattelin, että vitsi, mä oon Suomen mestari. Ja sitten, että mä menen ensi viikolla sinne tarjottu sen korkeakoulun elokuvateosasto, että mä tuun tänne. No en mä sit mennyt. Ja sitten mä tein ennakkotehtävät, eihän mä päässyt siis edes pääsykokeisiin. Mä ajattelin, että jumalan kautta, miten tähän on niin kuin mun ekolle niin kuin, ainoa oikeastaan iso elokuva-alaan liittyvä kolaus oli nimenomaan tämä, että miten nyt mun mestarille tällä tavalla tehdä. No joo, mutta päivän teema on siis tämä harrastajuus tavallaan. Ja sitten mä toisella yrittämällä pääsin vuotta myöhemmin ja olin vuosikurssini nuorin. Meitä oli 10 vuosikurssilla ja enpä tiennyt mihin mehiläispesään tulen. Nyt olen toki kiitollinen kaikista vaikeuksistakin, koska mä olin semmoinen, että tässä on mun lelut, leikitään ja sitten mä ihmettelin, mitä noita muita vaivaa, että kakkua riittää 10 ja 300 haluaa. Eikö sulla olisi kananmunia siellä ja eikö sulla olisi ja jauhoja ja eikö sä nyt voisi lainata tuolta jotakin, jos tehdään sitä kakkua isommaksi tai sitten tehdään vaikka torttu. Ja sitten elämä opetti tietysti, ei se nyt ihan niin yksinkertaista, mutta sitten jos mä en laske 2 vuoden burnoutin takia poisolo 2 kertaa Ahvenanmaan ulkosaaristossa 1,5 vuotta asumisia, vuoden eräopaskoulutusta Lapissa pois, niin 36 vuotta mä oon tämän alan liepeillä seikkailu ja tehnyt kaikkea mahdollista melkeinpä, paitsi en VFX-efektejä, en meikkejä enkä hiuksia, enkä musaa ollenkaan, mutta kaikkea muuta vähintään vähän. Sitten on kuvannut tosi paljon, ohjannut. Ja paitsi alkuperäistä unelmaa, niin pitkiä leffoja. Mutta se oli vähän pitkä tie, mutta onneksi mä en ole jääkiekkoon pelaaja, koska mä täytän 57 tuossa ensi kuun 20. päivä, niin
mun olisi vähän, mulla ei olisi niin kuin toivoa päästä enää tuonne pelikentälle tai jäälle, tai jos joku pääsisikin, niin mä pääsisin, no ei tietenkin harrastetasossa, mutta sitten jos mulla on kuitenkin nämä unelmat päässyt kasvamaan myös aika isoksi, niin että mä oon ollut 18 vuotta yrittäjänä elokuva-TV-alalla, 10 vuotta annoin elämästä TV-konseptien kehittämiseen, kun mä suutuin nuorena miehenä sen ainoan kerran, kun mulle tietystä nimeltä mainitsemasta Instanssista luvattiin koskaan mitään. Mulla oli brittituottaja, elokuvataiteen laitoksen 2-vuotisen päätoimisen elokuvaleikkauksen opettajan paras ystävä. Sen aiekirja, mä en olisi tarvinnut sen rahan jälkeen mitään. Superhyvä aihe. No mä en saanut, mutta mä olin niin lapset, mä en osannut mennä kysyyn tältä tyypiltä, joka 5 minuutin jälkeen, että sä saat nämä pienet ennakkotutkimusrahat. Että mitä tää tämmönen, niin minä ajattelin, että jos tää on tämmöistä, niin minä en näitä ovia aukaise. Ja se on ihan hyvä ehkä, että tiedä mitä ovia. Se oli varmaan toi Forssan joku, mikäli nuorisokerho, en tiedä. No joo, mutta sitten mä tosiaan annoin 10 vuotta elämästäni TV-konseptin kehittämisen, ja paras omasta ideastani kehittämä oli tämmöinen, Suomessa tuli ulos, se kesti 5 vuotta kehittää Sinun olemasi tähden, sen meidän kansallinen myyntinimi oli Start Act, ja sen perusidea oli se, että tavalliset TV-katsojat sai toivoa sitä leffatähtiä, ja me upotettiin 5 minsan kohtauksia, alkuperäisiä Hollywood-leffoja, vanhoja kotimaisia, uusia kotimaisia tai sitten suomalaisia kansainvälisiä musavideoita. Se oli mun oma idea, mä kehitin sen kaikkinen virheineen ja vaiheineen käytännössä yksin. Sitten mulla oli toinen tuotantoyhtiö, tämmöinen Manda Production, jonka kanssa se tuotettiin. Ja sitten mä sparrasin tulin 8 ilta 10, Ylen siivoja lukuun ottamatta kokoisin jengi. En sanonut, että miten teidän pitää tehdä duunia, mutta semmoisen hengen loin. Ja en ole semmoista nähnyt täällä jonkun tekevän, mutta ne onnistui tosi hyvin. Meillä oli 50 palomestari, koskaan näytöllä, se oli Clint Eastwoodin tilalla Tulilinjassa. Ja hän ei itse hakenut, mutta kun hän oli ainoa, joka näytti, kun hän oli kasvot niin kuin hän melkein. oli muuten todella samannäköinen. Joo, aivan loistava. Hänen ystävänsä hänet ehdotti, joka oli taas mun yhtiökumppani ystävä Väisä Sananti, joka on nykyisin tuon Warner Television Suomen toimari. Mutta niin sitten me kuvattiin 5 minsan lyhyet dokumentit näistä ihmisistä, kuka ne on, niin kuin, miksi ne haluaa tänne ja niiden tavallaan vähän unelmista. Ja sitten ne haettiin tulevan tähteiden tyyli, joku haettiin helikopterilla, joku haettiin tuolla hevosvankkurilla ja joku limusiinilla ja näin. Ja sitten kun ne oli 3 tai 4 päivää kesti nämä fiktiin, me niin etittiin lokaatiot, jotka oli samankaltaiset kuin se leffassa, tai sitten rakennettiin studioon, maskattiin, puvustettiin ne samalle, mutta ei siis lookalike ei tehty muun kohdalla kuin tämä Kenny, koska hän oli, että hänelle lisättiin vähän hiuksia ja näin, mutta niin tämä Karl-Henrik Sohkanen tuolta Kirkkonummelta, joka oli tämä palomestari, mutta sitten puoli vuotta myöhemmin he näkivät parhaiden ystäviensä ja perheiden kanssa nämä valmiit niin kuin elokuvateatteri, johon siis tämä olisi 100 kertaa parempi vielä, kun se on ainoa, mistä se on tehty niin kuin vähän sillai, se on ihan hyvä, mutta se on tehty, siinä ei ole sitä samaa sielua siinä elokuvateatteri ensi-illassa, kun se oli ajatus, että nyt se on Juman kautta ensi-ilta, eikä joku studio-ohjelma, niin kuin näin. No joo, mutta ja sitten, sekin olisi sitten paljon pidempi tarina, mutta mä oon jo 95 mä kävin EAVin, European Audiovisual Entrepreneur tuottajakoulutuksen. Ja siitäkin on super kiitollinen, että kävi, vaikka mä olin tavallaan väärässä paikassa, koska mä oon kuitenkin sydämeltäni enemmän ohjaaja ja taiteilija. Mutta silloin mä olin, että ei tämä ole totta. Täällä on Euroopan parhaita asiantuntijoita opettajina, osittain siis oppilainakin ja kurssilla, mutta sitten Amerikka. Näiltä voi kysyä mitä vaan nämä vastaa. Täällä on tällainen perhemäinen henki ja sen jälkeen ainoastaan siis mua ennen oli käynyt ainoastaan Hannu Tuomanen, eli Niko Lentäjän poja 1 ja 2 toinen tuottaja, poika Ilveksen toinen tuottaja. Ja sitten samana vuonna oli toi Liisa Akimov ja Mika Retalahti, mutta sen jälkeen on käynyt mua paljon kokeneemmat tuottajat, koska ne on kuullut, että se just ensinnäkin se asiantuntemuuden, mutta sieltä tulee parhaat verkostot. Ja mun esimerkiksi yksi kurssikaveri on siltä vuodelta, Heino Decker, se on saksalaistuottaja, niin hänen monta sekä pitkää dokkaria että pitkää fiktiota niin on ollut Cannesin pääkilpasarjoissa. Ja viime vuonna, kun oli ekan kerran suomalainen dokkari ikinä siellä kilpasarjassa, niin jos on suomalainen päätuottaja, mutta suurin osa rahoista tuli sieltä Heinolta, ja se Heinon ansiosta se oli siellä. Eli
No joo, mä en tiedä saiko tästä mitään tolkkua, mutta kaikenlaista on ehtinyt tekemään. Sai, ja tuossa tuli juuri tämä monipuolisuus, 36 vuoteen mahtuu erittäin paljon ja hyvin, hyvin laajasti olet tehnyt, ja tässä juuri kerroitkin tästä sinun unelmiesi tähden formaatista, ja mitä katselin, ja se oli tosi hyvä. Se oli hyvin kiehtova, ja ehdin nähdä siinä, kun Kristiina Halkolaa esitettiin, ja sitten oli tämä Clint Eastwood, ja siis todella hyvä formaatti. Sitten oli, että miten tämä nyt on jäänyt jonnekin tänne näin, että miten me ei ole nyt sitten nähty tätä, tai tähän myös kestäisi aikaa aika hyvin. Eli sen voisi esimerkiksi tuoda niin kuin nyt tähän päivään tai vaikka tänne Kino Rekolaan esimerkiksi, mutta siis paljonhan se vaatii. No se olisi pidempi tarina, mutta sen verran mä sanon, että sitten se oli se 5 vuoden myyntiprosessi ja oli todella lähellä, että Disney ei lähtenyt tekemään sitä ympäri maailmaa, ei pelkästään Yhdysvalloista, vaan siis niin kuin lokaatioita muillekin. Ja mä en voi tietenkään sitä tietää, mutta tiettyjen asioiden takia niin mun sielu ei ollut enää sen jutun takana. Ja mä annoin informaatiota, kyllä. Mä olin niinku sen yhtiön vähemmistöomi, koska mulla oli sen burnoutit välissä ja mä olin niinku tavallaan pari vuotta kokonaan työelämästä pois. Mutta silloinkin mä annoin informaatiota, mutta niin, koska mä olisin ollut ainoa ihminen, multa olisi voinut kysyä siihen liittyen mitä vain. Ja silloinkin, kun mä en olisi teknistä ratkaisua tiennyt VFXään ynnä muuhun, niin mä olisin osannut kertoa, kuka tietää. Ja esimerkiksi se, mikä sen yksi onnistumisen salaisuuksia, siinä on monta tietysti, mä ohjasin itse vaan lopulta yhden, niin kuin tavallaan kiireen, vaikka mulla oli tarkoitus ohjata useampi näistä tähteyksistä, mutta tuon Kulkurivalssin, eli tuohon Taunopalon vastanäyttelijäksi Regina Linnaheimon, joka oli siellä mun pilottivaiheessa jo, mutta se, mitä monet ei varmasti ymmärtänyt, että me käytettiin valtavasti aikaa näiden ihmisten valitsemiseen ja nimenomaan, että se resonoi, että siellä on jotain syvempää. Että jos joku oli niin julkisuuden perässä, se lensi ensimmäisenä roskiin, vaikka se saattoi olla ehkä väärin sitä ihmistä kohtaan. Ja silloin se oli tietysti, me saatiin vain 150 hakemusta, nythän niitä tulisi 20 000. Tosin tekniikka näiden tekemisessä on kehittynyt, että se olisi niin kuin, siellä on tietty perusasiat edelleen samoin, mutta se olisi kuitenkin paljon helpompaa. Eli silloin Yleisradion oli tullut, nyt mä en muista enää sen tietokoneen ja ohjelman nimeä, mutta sama tietokone ja sama ohjelma, jotka oli omat ohjelmat ja oma tietokone, ei mikään koti-PC, millä sä teet nykyisin jo itse asiassa ihan menen tulle vastaavia, mitä me tarvittiin, niin Suomessa oli tasan yksi semmoinen kone Yleisradiolla, ja Pentti Kakkori, Ylen VFX niin pomoja, niin se teki nämä. Ja sama, millä oli tehty toi Jurassic Park, mutta niillä oli vain 160 konetta ja ihmistä, miestä tai naista tekemässä. Eli kyllä sen voisi tehdä, siinä on tietysti sitten nämä oikeuksien saaminen on niin kuin oma ja ainoastaan joku iso Disney tai vastaan. Sun kotimaassa se olisi helppoa tietysti, koska sehän on markkinoilla näille leffa. Ja sitten itse asiassa myöskin, jos ajatellaan Kino Rekolaa, niin se voisi olla, semmoinen olisi niin kuin jopa suht helpolla tehtävissä ja ennen kaikkea, miksi se voisi olla itse asiassa niin kuin kiinnostava, koska se voisi olla juuri sitä harrastamista, siis myös harrastamista, mutta vaikka se liittyisi rahakin, niin tarkoitan sitä joukkuehengen luomista. Ajattele nyt kuka tahansa suomalainen ohjaaja, niin kuin tavallaan leikkiin toisen teoksella, niin sehän jo, koska siis elokuvaa, kun mä oon kuvannut yli 41 leffaa, pisimmillään tunnin TV-elokuvan ja sitten valtavasti kaikkea muuta pientä sälää. Ja mä oon tosi kiitollinen itse asiassa, että mä oon kuvannut, koska se on mun selkärangassa se väline niin kuin toisella tavalla. Ja kun autossa puhuttiin näyttelemisestä, niin se, niin kuin, eli elokuvan näyttelemisen ja teatterin, niin kuin, ei nyt puhuttu erosta, mutta mun näkemykseni on 2 eri asiaa. Koska se kamera on kuin mikroskooppi ja se niin kuin näyttää kaiken. Ja mä väitän, että näyttelijän ei kuuluiskaan näytellä monesti, vaan olla. Ja sitten leikkauksella, musiikilla ja sitten pistetään, että ne tunteet kuuluisi tapahtua täällä katsojassa, eikä sen näyttelijän niitä. Sitten teatteri on eri asia, koska siinä teatterissa silloin näyttelijän keskinäinen läsnäolo tapahtuu siinä hetkessä ja yleinen läsnäolo. Kameralla ei tätä ole. Se on sillä tavalla kylmä. Mutta voidaan puhua tästä sitten erikseen mahdollisesti, mutta siis ilman muuta se oli yksi mun isoja elämän oppikouluja myöskin tämän tekeminen ja mähän siis tietenkin jälkeenpäin, en mä kadu sillä tavalla elämää, koska mä oon sitten
saanut syvemmän laajemman ymmärryksen elämästä kaiken kaikkiaan ja myöskin elokuvan tekemisestä tai yrittämisestä ja markkinoinnista, mutta olihan mennyt aika tyhmä sen sijaan, että mä olisin mennyt aikuisena, että mitä hittoa, näytäisi mulle ne dokkarit, 90-minsaiset dokkarit, jotka on tuolla BBC:ltä tullut ulos niin kuin aikaisemmin tai tällä hetkellä. Mulla on tuolla, jos tämä keisi löytyy, kun se dokkarin nimi olisi ollut Katoavat tähdet. Neuvostoliitto oli kaatunut, Viro itsenäistynyt, Tallinnan ja Tarton puolesvälissä on pieni sotilaskaupunki, joka on entinen Neuvostoliiton pikku tukikohta, 2,5 metriä korkea toi peltiaita ja siellä on sirppiä, vasara ja tähti. Ja sitten mulla oli sellainen idea, että mä olin käynyt siinä kaupungissa. Toisella puolella on se ränsistynyt 3-kerroksisia kerrostaloja ja rivitaloja. Ja mulla oli sellainen idea, että mä menen sinne Venäjää osanneen äänisuunnittelijan nyt jo edesmenneen valitettavasti Jussi Väntäsen kanssa, ja ettiin kolmosluokkalaisen pikkupojan, joka isä on aliupseerina siinä entisessä Neuvostoliiton armeijassa ja nyt Viron armeijassa, mutta isä kun on Venäjän kansalainen, tai venäjän kielinen, niin sillä ei ole Viron kansalta eikä pojalla, mutta se poika niin miettii, että mitä tarkoittaa, että kun ei ole niin kuin Neuvostoliiton sotilasimperiumi romahti hetkellisesti, ja me oltaisiin käyty isompiin sotilastukikohtiin ottaa kuvaan, kun ne ottaa niitä tähtiä ja sirppiä ja vasaran pois. Tämmöinen hyvin romanttisesti ehkä sopisi paremmin itse asiassa fiktiiviseksi elokuvaksi. Mutta joka tapauksessa mulla oli 2 vuotta, meillä oli englantilainen elokuvaleikkauksen pääopettaja Hugh Newsom, niin hänen paras ystävänsä, ja mulla oli aiekirje, ja 10 000 markkaa oli tämä, mitä mä olisin tarvinnut. Ja ei ollut takeita, että mä olisin löytänyt sen, tai se olisi saattanut muuttua. Sitten mulla oli vielä sellainen niin fantasia, että jos se harrastaisi vielä tähtitiedettä, tai kaukoputkella kattelisi tuolla, joka on taas ehkä fiktiivisen leffan enemmän kamaa, mutta anyway, niin ne olisi kaikki rahat tullut sieltä jatkossa sieltä. Ja eikä näin tapahtuu varmasti monelle, ja minä olin se hölmö, joka siis otin sen niin kuin liian täällä. No, sitten siinä tuli kaikenlaista ylimääräistä kokemusta, ei ylimääräistä ole väärä sana, mutta siis laajentui se perspektiivi ja myöskin niin kun mä mietin, että missä on eniten katsojia objektiivisesti, toinen subjektiivisesti huonommat ohjelmat, ja se on siis subjektiivinen asia, mutta mä oon osin edelleenkin sitä mieltä, eli TV-viihdeohjelmat. Ja sitten kolmas, missä on suurimmat kansainväliset mahdollisuudet. No tästä mä en tietenkään tiennyt mitään, mutta eihän se haitannut, eli siinäpä sitten jotakin opi, mutta tänne Rekolaan siis mielenkiintoinen ajatus, ja varsinkin jos miettisi niistä niin kuin lyhytelokuvista ja tekisi sen, niin kuin että vaikka sieltä syntyisi joku isompi, niin kuin, mikä vaatisi enemmän resurssejakin, mutta kaikkihan, mä tavan yhden ainut elokuvan tekijä, harrastajalta, ammattilaista, joka rakastaa sitä, koska suurin osahan vuoden jälkeen ne häipyisi ihan satavarmasti jonnekin muualle. Tietyllä tavalla muutenkin on vaikeaa, mutta varsinkin kun se rahoitus on monesti se vaikea. Ja mä väitän, että herranjestas, maailmassa on 8 miljardia ihmistä. Ja se tarkoittaa, että siellä nyt on ainakin miljardi potentiaalista asiakasta, kun kaikki ei käy elokuvateatterissa. Niin sen sijaan, että me tuupimme täällä pienessä Suomessa, jos meillä on 5,6 miljoonaa asukasta, jotka on niin kuin lainausmerkeissä meidän asiakkaita, mutta kun se elokuva sillä normaalilla perinteisellä tavalla se on vaikeaa, kallista, enkä sano, että ei se tule olemaan vaikeaa, kallista, tietyt asiat. Mutta jos me luotaisiin se joukkuehenki ja leikittäisiin, ja esimerkiksi juuri täällä tehtäisiin tällä samalla konseptilla, vielä käytettäisiin tekoälyä ja muuta, niin yhtäkkiähän siinä kävisi mahdollisesti jopa niin, että nykytoimijat, nehän niin kuin, että täältähän alkaisi tulla niin kuin parempia joukkueita, minkä takia? Kun mä väitän, että en mä ole nähnyt kauheasti joukkueita. Okei, Aki Kauras meillä on joukkue, miksi? Kun hän teki alusta asti ystäviensä kanssa leffoja. Ja sitten se veli kävi vielä toi Münchenin elokuvakorkeakoulu, eli heille niin kuin aukesi maailma, Keski-Eurooppa, Ranska niin kuin jo kauan sitten. Ja se toi niin kuin perspektiivin. Mutta nämä oli muun alan töissä, että olen kuullut tämmöistä, että osti filmiä, kehitti ja teki yhdessä kaiken maailman hanttihommia. Ja toki Aki Kaurismäki on valtavan lahjakas, ja sitten se on niin kuin hioutunut se oma tyyli. Ja kaikki kunnia-arvostus, ja on todella hienoa, että hän sit on pärjännyt, mutta muuten mä, niin kuin ehkä niitä on oikeitakin ystäväpiiriä. Mä oon nähnyt paljon semmoista, että parhaat ystävät niin kuin yhtäkkiä, ja minkä takia? Mä kysyn, että siis mulle se ystävyys on paljon arvokkaampaa kuin mikään se, että teenkö mä jonkun lainausmerkeissä hienon elokuvan, koska siinä on niin kuin kyse
tai mä olen saanut siihen asiaan liittyen hyvin niin kuin syviä siis niin kuin oivalluksia, ja tosiaan se on, niin kuin, mä mieluummin voin hyvin, ja olen niin kuin ihmisten ympärillä, jotka voi hyvin, kun olisin vaikka valtavan menestynyt, mutta voin huonosti, ja sitten niin kuin mun ympärillä olevat ihmiset voi huonosti. No se on hyvin tärkeä pointti. Ja tässä tätä ystävyyttä nyt päästiin jo sivuamaan, ja koetko, että oletko sitten itse löytänyt omiin töihin ja tekemisiin sitä omaa joukkuetta, omaa ystävyyttä ja tietyllä tapaa vaikka harrastamista? No mä kun johtuen meidän alan niin kun tietyllä tavalla superpienuudesta ja siitä jo seuraudesta niin kuin tämmöisestä myöskin väärällä tavalla vaikeudesta, väittäisi, tai ei väitä mitään, mutta että jotenkin tulee, niin kuin, tulee hirveän helpolla on niin semmoinen kollektiivinen, niin kuin, että puhutaan realismista ja realiteeteista, ja mä oon kokenut sen jo pitkään niin, että monesti ne, jotka sanoo kaikkein tiukemmin realiteista, realismista, niin niillä on negatiivinen semmoinen, on tapahtunut asioita ja sitten ne on kokenut, ihmiset me koetaan asiat tietyllä tavalla, niin sitten niillä on tullut sellainen, että asiat ovat näyttäneet olevan tietyllä tavalla, niin sitten ne ovat tietyllä tavalla ja sitten kollektiivisesti vielä jotenkin sitä vahvistetaan. Eli niin kuin, tarkoitan tällä sitä, että tosiasiat on eri asia kuin realiteetti. Tai siis, eli okei, ei ole rahaa, mutta missä sitä rahaa voisi olla, jos me tultaisiin niin kuin yhteen ja nimenomaan ystävinä. Ja sitten tuohon vastatakseni tuohon suoraan sun kysymykseen, niin mä oon niin kuin rakentanut tätä ystäväverkostoa, melkein voisi sanoa, että päätyönä. Työ on tietysti vähän, kuulostaa hienolta, koska se on mieluummin maksanut, ei mitään suuria, mutta siis ei se ole, kyllä sitä on pientä tuloakin tullut. Mutta kun mä oivalsin tämän, eli oikea ystävyys ei synny, jos me ei olla jonkun ihmisen kanssa, me ollaan sen kanssa. Eikä millään, jos mä oon jonkun ihmisen kanssa, niin että mä haluan silti jotain, niin ei se ole mitään ystävyyttä. Ja mulla on erilaisia ystäviä, jonkun kanssa mä käyn tyylin kerran kuukaudessa oluella vaan ihan sen takia pitääkseni yllä sitä ystävyyttä. Jonkun kanssa mä teen jotain muuta. Ja niin nyt se mun potentiaalinen tiimi on siis aivan hurja. Ja se on siis semmoinen, että rahalla sitä, et niin kuin mitenkään sitä osaamista. Ja se läpäisee koko Suomen yhteiskunnan. Ja pääosin nämä on itse asiassa mun ystäviä. Mulla on elokuvalan ystäviä myös, mutta ne on tämän niin kuin perinteisen järjestelmän ulkopuolisia kaikki mun elokuvalan ystävät. Ja jos mä onnistun sen oman potentiaalin ja verkostossa olevan potentiaalin niin kuin tuomaan tähän maailmaan, manifestoimaan, niin me tehdään niin kuin oikeastaan mitään vaan. Siis semmoista, mikä nousee oikeasti meidän sielusta, siis ei missään nimessä mitään, mikä egosta, eikä se ole millään tavalla, me ei kilpailla ketään. Et esimerkiksi mä tein viimeiset puoli vuotta ystävänpalveluksena mun ruotsalaisystävälle Hannika Öberille, niin ne piti olla alun perin 3 lyhäriä, ja hän oli onnistunut, kun hän oli myöskin 2 vuotta ton tämmöisen espanjankielisen Centro Español Estocolmo yhdistyksen varapuheenjohtaja, ne sai 10 000 euroa niin kuin Espanjan valtiotyöstä immigraatiotukea. Ja Hannika ei ole elokuvalan ihminen, se oli kirjoittanut 3 lyhytelokuvan käsikirjoitusta. Mä olisin voinut tehdä ne, ja mä olisin saanut jopa pientä palkkaa, ja mä olisin päänyt 10 kertaa helpommalla, mutta kun mä oon semmoinen, että kyllä mä jonkun päivän 2 voin tehdä jotain palkallisia hommia, ei nyt ihan superhölmästi enää, mutta en pystyisi menemään päiväksi edes Big Brotheria kuvaamaan, mutta en vaan pystyisi. Niin kuin mieluummin mä sitten varastasin mutta eikä tämä ole mikään syytös ketään kohtaan, ihmiset tekee mitä tekee, mutta niin ne kasvoi kuitenkin 3,5 tunnin mittaiseksi dokkariksi, ja mä tein kameran takana musiikkia lukunottamatta 97% duunista. Mä ostin vuoden vanhan Blackmagic käytetty elokuva digitaalikameran, ja huomasin, tietenkin mä joudun kuvaan aika yksinkertaisesti, koska mulla on 2 ammattinäyttelijäystävää, on siinä kameran edessä 1 muu juristiystävää. Nämä teemat tuli siis sieltä ystävältä, että 1 kertoo Pyhästä Birgitasta, joka oli 1300-luvulla tämmöinen ruotsalaisnainen, jos tuli sit pyhimys sitten, toinen kertoo Fransiskaaniveljien tulosta Ruotsiin ja pohjoiseen 1200-luvulla sitten eteenpäin, ja 3 on Santiago de Compostelaan päättyvästä St. James Way
Beverly-reitistä, mutta mä esimerkiksi mä en vieläkään ymmärrä sitä, että mulla on hyvä ystävä Douglas Passley, on kanalainen tämmöinen musiikkisäveltäjä, tuottaja, musikaalikirjailija, muusikko, laulaja, niin se antoi sen leffan mun demoon, mä saan käyttää nyt ilmaiseksi. Ja siis kaveri on ollut mukana vaan pikkusen mainitakseni 18 maailman ykkös pop rock hittiä tekemässä Lontoossa. Ei siinä ole mitään tolkkua, mitä se on tehnyt. Schwarzeneggerin Eraser X-leffa Hollywoodissa se on ollut tekemässä yhtä hittibiisiä. On maailman kuunnellun biisi 3-4 kuukautta. Ja he teki yhteistyötä silloin Whitney Houstonin tuottajan David Fosterin kanssa. Sitten Lontoossa hänen merkittävin yhteistyökumppani ja myöskin elämässä tärkein mentori oli Guts Dudgeon, joka oli taas Elton Johnin kautta David Bowen tuottaja. Niin mulla on tämmöisiä, ja sitten hän teki mulle demoversion, demobiisistänsä uuden version mun pyynnöstä, ja hän olisi tehnyt uudenkin biisin, mutta koska Someone Was Good To Me, ja joka on käsittämättömän hieno biisi, ja sitten mun lukijoiden parhaan ystävän Tuumas Hieton, 18-vuotias Sonja-tytär, mun tuli 4 kertaa sama intuitio, tai siis sen intuitio ketju kysyä häntä, hän valmistui ylioppilas Sibelius-lukion laulun, että hän laulaa sen. Mä tiesin, että se on hyvä laulu, mutta sitten mä jopa olin yllättynyt, että miten pirun hyvä siitä tuli, anteeksi, tai taivaallisen hyvä voisi sanoa. Ja mua koskettaa se biisi juuri, kun siinä oikeastaan on tästä ystävyyden hengestä, ja kun mä oon miksi mä ylipäätään tein näitä dokkarit, niin tää Hannika, niin mä oon 50-100 kertaa, niin hän on antanut pienen makuhuoneensa mulle ja mennyt sohvalle tai keittiön lattiin, kun mä oon Tukholmassa. Ja ilman tätä, jos tätä olisi tapahtunut, en mä olisi tehnyt. Sitten, no liian pienet, liian vaikeat resurssit. No sitten tapahtui kaikenlaisia ihmeitä, ja mä huomasin, että mähän osaan, siinä että Blackmagic-kamera on siis käsittämättömyä. Mä tiesin, että se on teknisesti ilmaisullisesti hyvä suhte, koska jos silloin, kun mä tulin alalle, niin jos silloin olisi semmoisia, mä olisin sen monta pitkää leffaa meidän tulle. Koska silloin tehtiin filmille ja pelkkä filmin ostaminen maksaa, kehittäminen maksaa ja näin. Niin mutta se, mikä mua yllättisi kamerassa eniten, sen käyttöjärjestelmä on niin looginen. Eli se on ihan niin kuin mä olisin suurin piirtein viime viikolla kuvannut. Ja mun kaveri, jolla on samanlainen, Janne Lahjo, joka oli entisiä Nokia, se on mun yksi erittäin hyvä ystävä. Se oli entisiä Nokia markkinointipäällikkö ja se ei viihtynyt siellä ollenkaan. Se isä oli toimari, ties missä suomalaisyhtiössä, muun muassa pörssiyhtiö Amerikassa. Kun se löysi kameran ja rupesi tekemään, niin se tienaa 10 kertaa vähemmän, niin vittu on tosi kiva. Ja sitten se Janne on, niin kun se oli ton taideteollisuus kävi tämän media läpi, vai mikä se ei ollut elokuva, mutta elokuvasivua vai tämmöinen, niin se ehdotti, että hän tekee yksin dokumenttielokuvan. Ei, toinen on mahdoton. Sitten se teki yksin, se Virpi Suutari oli se sitten lopputyöohjaaja. Tee vaan, jos sitten tuntuu. Ja Janne taas osaa kaiken maailman näitä 3D-animaatioita ja muita, missä on sitten paljon semmoista, mitä mä en osaa. Mutta vielä takaisin Douglakseen, niin tosiaan se teki uuden version tästä biisistä ihan kahvirahalla. Mä en olisi kehdannut edes kysyä sitä, mutta kun mun toisen ystävän Mikael Frank, joka on yksi Suomen kokeneimpia dokumenttielokuvaohjaaja ja tuottajia, niin mä sen leffaan, missä mä olin vähän hommissa, tämmöinen Ahvenanmaahan liittyvä Åland, Finlands Brygga, Westerut, tai siis Åland, Finland, Suomen silta länteen, niin mä olin siinä yhtenä kuvaajana ja järkkäsin asioita, niin mä sitä varten kysyn, kun Mikki olisi halunnut siihen tämmöisen uuden biisin, että eri maiden lapset laulaa rauhasta omalla kielellä. Ja Douglas luuli, että se on mun joku oma prokkis, missä ei ole budjettia. Jos ei tätä olisi tapahtunut, mä en olisi kehdannut kysyä sitä. Sitten hän ja tämmöinen hänen ystävänsä, joka on taas sitten Lawrence Hodge, joka on myös kanalainen huipputuottaja, joka on tehnyt Amerikassa niin kuin isoin starojen kanssa yhteistyötä ja tuli myös naisen takia Suomeen, niin se pyysi sitä jeesiä, ja ne teki yhteensä 2 viikon verran teki tuunia siihen uuteen versioon. Sitten kun mä soitin sitä se valmista versiota jollekin mun ystäville, lähetin muutamalle, niin sitten Ilkka Levä, joka on tämmöinen Helsingin yliopiston dosentti ja tutkija, mutta hän on harrastanut elokuvan tekoa ja 50-vuotiaana haki Turun taideakatemia ja pääsi opiskelemaan, niin se sanoi, että se pitäisi lähettää UMK:hon, tämä biisi. Ja kun tämä Ilkka on vielä vahvasti vasemmistolla, mä sanoin, että no se tarkoittaa sitä, että mä en voisi käyttää sitä biisiä, koska sitä ei saa julkaista tässä dokkarissa, mutta mäpä juttelen sitten tälle laulaja Sonjalle ja hänen vanhemmilleen, ja mä ensin vanhemmille, että joo, pitää jutella Sonjan kanssa, että Sonja mietti sitä muutama päivä, että kyllä se käy, jos Douglakselle käy tietenkin, koska sehän biisihän on Douglasen, mä saan käyttää sitä, mutta no, sit mä kysyin Douglaselta ja mä olisin halunnut jutella sen kasvokkain, mutta sitten lopulta, kun se oli kiire sovitus, ei kun noissa orkestraatiohommissa, niin sitten se puhelimessa mun piti kertoa, sitten se sanoi, että ei, että
Euroviisut, se on kilpailua, se on hyväksikäyttöä, siinä vaan yksi voittaa. Hirveän helposti käy niin, että se yksi luulee, että se on jotenkin mukaan parempi kuin muuten. Vielä media ja tämmöiset sosiaalimedia niin vahvistaa sitä. Sitten muut on luusereita. Joko itsekin ajattelee, että ja sitten muut media taas. Ja sitten Douglas sanoi, että musiikki on tarkoitettu itsensä kehittämiseen ja sielun itseilmaisuun. Ja nyt se on mun niin kuin No Money, No Honey Productions Proudly Presents niin kuin dokkarissa, jossa mä en niin kuin taju vieläkään, niin kuin, että mikä. Ja sitten kun sä tästä tiimistä, niin voi vitsi, mä oon iloinen, kun se potentia, mikä edes mun ystävät ei tajua eikä tiedä, kuinka paljon mä oon niin kuin viettänyt ihmisten kanssa aikaa ja mitä mä oon tehnyt. Niin kuin, eli tavallaan mä oon ollut kuin puutarhuri. Ensin mä en ollut tietoinen edes siitä, mutta mä oon niin kuin ystävyyden puutarhuri ja metsäpuutarhuri. Niin no kun kerran mä oon täällä, ei kukaan kerran halua palkata mua. Ja niin kuin vaikka tääkin esimerkiksi tää TV-konsepti, mihin mä haen töihin? Siis mihin mä haen töihin, kun se on tämmöistä kaverimafiaa, siis anteeksi vaan. Liian pienet piirit. Heti niillä on se, vaikka mä sanoisin, niin kuin, mä saan sanoa ystävällisesti hyvää päivää ja tämmöistä näin, mutta jos mä vähänkin alan niin kuin tulla lähelle, niin nämä luulee suurin piirtein, että mä oon varastamassa niille lelut. Niin kuin, että se on kollektiivinen semmoinen niin kuin kummallinen, ja eikä siinä mitään, siitä vaan jatkakaa joku. Mutta täytyy muuten, mä olin eilen elämäni lyöllä toista kertaa tuolla Loviisassa yrittäjien pikkujoulus Halloween juhlissa. Ne palkitsi mun vuoden muuttajina, missä ne palkitsi muita. Ja mä sanon, että on kyllä nerokas tyyppi, se on luultavasti se Ken Ryynänen, jonka mä tapasin toisen kerran, tämän Tarja, joka mulle soitti. Siinä on kyllä fiksu tyyppi, mutta tämä palautti mut siihen, mistä mä lähdin, eli tästä niin kuin harrastaja. Ja mä ensin luulin, että tämä on joku muovinen, mutta tämä on ihan metallia. Ja tämä on siis samanlainen kuin ne muut sai jostain, kuka oli mitäkin vuoden positiivisia ja mitä. Ja ne on siis vuoden ollut siellä jäseniä ja mä tuun vastakaan tutustuu. Ja sitten se, koska mun niinku kokemus tai elämänkokemuksella niin parhaat asiat ensinnäkin tapahtuu usein spontaanisti. Muun muassa se, että mä oon täällä. Ja eli mä tulin, koska ja mä en tiedä, mä nyt käytän sen, koska mulle se tarkoittaa, mulle se on totta mulle, mutta että jos vaikka joku ei usko, mä en ole mikään semmoinen, mä en saarnaa mitään uskontoa kellekään näin, mutta mä itse koen, että Jumala asuu spontaanisuudessa. Se asuu joka paikassa, mutta se asuu erityisesti siellä. Minkä takia? Sen takia, kun ihmisten me pikkupäämme kanssa emme ole siinä tiellä. Siinä saattaisi olla juuri mun, mikä tahansa minun oma unelma onkin, niin se voisi just olla siinä vieressä se, että hei, olisiko tämä, otatko sä tästä keksiä? Ei, kun minä nyt haluan tällä tavalla, en minä huoikun. Ja mä en tiedä, oletteko kuullut sitä tarinaa tästä miehestä, joka uskoi lujasti Jumalaan. Ja sitten tuli tulva. Ja mitä sitten? No sitten tapahtui sillä, että ensin se kiipesi katolle, kun se ihan semmoinen tsunami tulee. Ja sitten tulee vene, perhe täynnä muuttokaa, mitä ne on saanut mahtua ja lapsia roikkuu siellä, että hei, et tuu kyytiin, että sä hukut. Ei, Jumala pelastaa minut. No sitten se vesi nousee, menee sinne katoharjalle. Sitten tulee helikopteri sieltä, että me lasketaan sulle täältä noin tikkaat, että hyppää kyyti. Ei, Jumala pelastaa minut. No sitten vesi nousee edelleen, se on siellä savupimpun päällä ja tulee vielä toinen vene. Nyt on semmoinen useita perheitä ja semmoinen vähän isompi, mutta ja taas sama homma, että Jumala. No sitten tietenkin se hukkui, koska sitten tuli vielä se isoin aalto siitä tsunamista. No sitten tämä mies, mä epäilen, että se on mies, vaikka nyt tarina ehkä kertoo, että mä luulen, että ei ehkä naiset olisi ollut ainakaan 3 kertaa näin, en tiedä, ja ainakaan niin kovin 5. No anyway, mutta no sitten se näki siellä Jumalan, niin sitten se oli, että tosi suuttunut ja vihainen, että kuinka sinä voit tehdä tämmöistä, että minä niin luotan ja uskon sinuun ja sinä niin kuin minä kuolen. Kenen sinä luulet, että... No ajatti millä äänellä sitten ja millainen se Jumala onkaan, mutta onko hän, ei tuskin mikään ihmishahmo, mutta... No joo, mutta siis me ihmiset ollaan mestareita ja sitten mä väitän jopa, että luovan alan ihmiset, taiteilijat, niin ne on ehkä vielä, ja ennen kaikkea Suomessa, koska Suomi on todella hieno maa, suomalainen tämmöinen uudisraivainen luonto ja
että kun on muutettu perheen kanssa tonne ja joutu selviämään, me ollaan monitaitoisia, itse käsillä tehty ja näin, käsillä tehdä, käsittää. Eli meidän kielikin on tosi hieno ja syvä, jos mentäisiin sinne johonkin meidän niin kuin viisausperimään ja Kalevalan taustalla ole alkuperäisiin muinaisrunnoja ja kuunneltaisiin luontoa ja näin. Niin mutta niin meidän kannattaisi pikkusen niin kuin kysellä, että mikä se sinun unelmasi on, Ullis, ja koska se aukaisee sen kommunikaatio. Jos vaikka mulla olisi mitään isoja unelmia, mä niistä vaan höpötän, enkä tavallaan mitenkään kiinnostunut muista, enkä auta, niin mites jos tuosta vähän isommasta perspektiivistä, maailmankaikkeuden näkökulmasta, joka on kokonaisuus, niin entäs jos asiat olisi kaikki jo olemassa siellä, ja jos me ei niin kuin itse siellä, ja joku tämä niin kuin nykyaika, siis tavallaan tämmöinen niin kuin vääränlainen talousajattelu, eli tämmöinen globaali pörssitalous, ja nyt on digitaaliväli tavallaan, niin kuin, että se raha ohjaa asioita, ja sitten ihmiset on ohjelmoitu, niin kuin, ja elokuvan tekijät, iso osa, mennään johonkin festareille ja muulla, niin siellä nämä muutamat harvat niin kuin menestyneet, niiden ympärillä kaikki pyörii kuin kärpäset. Mm-hmm. Niilläkin jollakin saattaa olla se puutteen tietoisuus, mutta sitten niillä muilla, melkein kaikilla on puutteen tietoisuus. Toisella se on pikkainen kupla ja toisen kupla on niin, että se täyttää vaikka kummosen hallin. Ja mites tulisiko siitä niin kuin uutta jotakin, että löydettäisikö me mahdollinen, voisiko meidät unelmat yhtyä ja olisiko meillä yhdessä kivaa, voitaisiko me kehittää jotakin semmoista, mitä me ei pystytä näkemään niin kuin konkreettisesti. Eli tavallaan jos ekana on kyse, että ei ole mitään rahaa, mistä se raha tulee. Niin kuin esimerkiksi tämä Douglas, mistä mä mainitsin, niin kuinka moni luultavasti siis ylipäätään suomalainen musiikkialan ulkopuolella ja musiikkiyhtiöiden ulkopuolella, niin meillä on tommoinen, ja hän on yksi ihminen, siis meillä on tietysti vaikka mitä. Sinäkin olet opiskellut, kuulin autossa, että sä oot Lontoossa, ja siis niin kuin, onko pakko pelata siellä oman maanin tavalla takana, tapella sen niin kuin saman joukkueen jäsenen kanssa sitä samasta kiekosta ja vahingossa joka luikauttaa sen sijaan, kun että mites luotaisiin se yhteishenki ja löydettäisiin ne taustatukijat sinne ne ja nimenomaan niin kuin Rekolan kino voi olla jopa, en yhtään ihmettelisi, vaikka se olisi Suomen paras paikka sellaiseen. No nimenomaan se voisi hyvin olla. Nyt mä vähän ynnäilen tässä tuli paljon ja ihanan runsaasti kaikkea, tosi hyviä pointteja. Ja tässä jotenkin puheestasi sieltä resonoi minulle paljon se, että tavallaan se oma tie, se oma vahva intuitio, spontaanius, se, että tarttuu hetkeen ja se, että jos siihen yhdelle hiekkalaatikolle ei nyt kaikki mahdu, niin kuin ei mahdukaan. Ja tämä on taiteessa myös niin kuin laajasti ihan sama juttu, niin minun ei tarvitse jäädä taistelemaan sinne siitä yhdestä lapiosta, vaan minä luon näitä omia teitäni, ja kun nämä ystävyys täältä tosi vahvasti nousi esiin, mitä ihmeellisiä asioita onkaan tapahtunut, kun on ollut se ystäväverkosto siinä tekemässä, niin luon sitten näitä omia hiekkalaatikoita, niin enkä ole siinä sitten egoistisen mustasukkainen myöskään asioista, vaan antaudun siihen, että nyt asioita voi tapahtua ja on tapahtunut. Tämä Someone Was Good to Me oli tosi hieno teos, se oli hyvin koskettava, koska ystävyys on itselleni myös tosi tärkeää. Me ollaan Mikon kanssa lukiossa tavattu, tunnettu 30 vuotta ja autettu toisiamme elämän eri vaiheissa ja se on todella hieno voimavara ja siksi me olemme tässä nyt juuri me 3 tänään tässä paikalla. Unelmat vielä. Olet monta varmasti saanut jo toteutettua, mutta mistä Finn vielä unelmoit? No mulla on aika montakin tekemätöntä pitkää leffaa ja ne on jalostunut ja en mä yhtään ihmettelisi, nekin pikkuhiljaa alkaa sieltä niin kuin tulleen maailmaan ja mä voin 2 niin kuin lyhyesti, tai oikeastaan ehkä vaikka 3kin, mutta kertoo, mutta mun vielä ehkä suurempi unelma on nimenomaan saada se semmoinen yhteisö, tiimi ja sekä mun olemassa olevasta ystäväpiiristä, siis mä oon täällä ensinnäkin sen takia, että mä olin ystävällä yötä tuossa 650 metrin päässä Linnuntietä Mikaihänmäellä ja on ollut siellä monesti yötä.
se on ollut osin johtunut mun taloudellisesta tilanteesta, mutta aikaa sitten mä hiffasin, että se on nimenomaan tämän ystävyyden vahvistumisen kannalta, koska mä menen vaan sellaisille ystäville yöksi, johon mä oon oikeasti tervetullut, ja että se on tavalla tai toisella kaksisuuntaista. Mä en käytä ketään, parhaani mukaan en käytä ketään hyväksi. Ja samaten mulla on toisen ystävän auto lainassa, jolla me tultiin, koska mun oma auto on taas kustannussyistä, se on siellä Ahvenanmaalla, mutta niin mulla niin oikeastaan sen suurempi unelma on luoda semmoinen yhteisö, joka hengittää ulospäin, ja että me tehdään hyviä asioita, meillä on kaikilla hyvä olla, ja sitä kautta me säteillään sitä ystävyyden, unelmien ja harrastamisen energiaa niin kuin oikeastaan koko yhteiskuntaan ja jopa ihmiskuntaan. Mutta sitten jos mennään tämmöisiin konkreettisiin elokuvaideoihin, niin mulla on esimerkiksi, mä luulen, luultavasti mä ensin teen lyhyt elokuvan, joka on jo 30 vuotta ollut valmis käsi. Nimi on Tyrmäys. Se kertoo pikkupojasta, 8-vuotias Mike, tai Mikko, riippuen millä kielellä se tehdään, niin joka ei halua nyrkkeillä, mutta se isä vie sitä nyrkkeilyharjoituksia ja suurin piirtein korvasta kiskoa. Ja poika tekee kaikkensa niin kuin lopettaakseen nyrkkeilyä. Se muun muassa piilottaa nyrkkeilyhanskat autotalliin isän työpöydän taakse. Mutta sille käy vaan huono tuuri, kun se ei tiedä, että juuri samassa paikassa sattuu olemaan isän terapia-viinapullo. Ja kun äiti sanoo totuuksia isälle, kun isä niin kuin yrittää poikansa kautta elää unelmiaan sen sijaan, että se ei sitten eläisi oman unelmiaan, niin se isä sitä pulloa, niin sieltä tulee pojan nyrkkeilyhanskat. Ja sitten kun sehän kertoo paarikaverille, että siitä tulee maailmanmestari, ja toinen on siis pieni, se ei halua nyrkkeillä, että sitä siinä on sitten sitä kiusataan koulussa vapailla. No siitä huolimatta, kun ainoa kelle se ei kerro, on valmentaja, että se haluaa lopettaa. Minkä takia? Koska se oman joukkueen ja salin nämä muut harrastajat, ne on positiivisia, niin sen takia se ei kerro. Isälle se koittaa kerroa, mutta isä ei kuule, kun se laittaa auton öljyä, niin radiosta pauhaa siellä, niin se ei taas kuule, mitä se poika sanoi ja näin. No, se lopussa joutuu pikkuturnauksiin, paikallinen tämmöinen. Ja sitten tämä valmentaja, että hei, että säkin saat nyrkkeellä, että se toinen on nyt vielä yleisöä, saa turpaa. No, sitten siellä on 4, kun hän on sitä nuorinta sarjaa, niin se on 4 osanottajaa. Niin eka on kipeä, se on pudotuspeli, se menee suoraan loppuotteluun. No kuka on hänen vastustaja? Tietenkin kiusaajien pomo. Se on toisesta joukkueesta, ei sekään niin kovin hyvä ole, mutta ensinnäkin kun se on kiusaajien pomo ja se kuitenkin niin kuin nyrkkeilee, sen takia tykkää, tai se niin kuin, haluaa just sitä, että niin kuin tätä, noin. No sitten isä istuu ekassa rivissä, ja eihän se missään istu, kun se seisoi varjonyrkki, kun se eläytyy, se niin kuin suurin piirtein, että poika ottelee maailmanmestaruudesta nyt, vaikka se on siis niin kuin suurin piirtein pyörii siellä ja pyrkii pakoon. No, sitten toisen isä on semmoinen 2-metrinen niin kuin hirveä lihaskimppu, ja siinä ekan erässä se lihaskimppu ei sano mitään, mutta se työntää niin kuin isolla kädellä sen pois edestä niin kuin häiritsemättä, niin kuin kärpäsen. No sitten toinen erä jatkaa, sen pojan, niiden sukunimi on Teräs, jos se olisi suomeksi, tai Steel. Niin kuin, ja isä sitten, niin kuin ennen kuin se toinen erä alkaa, niin se poika koittaa köysien välistä karata, niin isä kiskoo sen nyrkkeilyhoususta, että terästä munille, että muista se. Ja sitten ei se taas pysy siinä penkissä, vaan se taas niin kuin, ja sitten kun tämä poika on taas hätää kärsimässä, niin tämä isä huutaa, että niin kuin, nyrkkeily on miesten laji, ei tuommoista lihapullaa sinne saisi, tapa se läski. Ja tämä on liikaa sitten tälle korstolle niin kuin hidastettuna, se nousee. Tästä tulee elokuvan nimi, niin kuin se vetäsee, se tyrmää se isä lentää tonne, niin voisi olla vähän melkein, voisi katsomun kuvata suurin piirtein, ottaa vähän vähemmän penkkejä tuossa, niin se lentää tonne niin kuin monta penkkiriviä. Ja tästä niin kuin, se vastustaja niin kuin ihailee myös hidastetusta, voi jumala, siinä on mestari. No, siinä on aukko puolustuksessa ja tämä poika niin kuin kaiken vihaa ja saatana nyt tämä kidutus loppuu ja rakkauden siihen se vetää ilmat pihalle vatsasta ja sitten se saa niin kuin henkisen yliotteen ja nehän on eihän siellä mitään tyrmätä tietenkään semmoisessa niin pienissä, niin se saa yliotteissa, kun se vielä varoo ulkonäköön niin se voittaa pisteellä. Isä kannetaan paareilla tuonne ambulanssiin tiedottomana. Poika laittaa mitali isän kaulaa ja nyt mä muuten lopetan, eikä isä pysty. No tästä mä varmaan aloitan, koska se on niin pitkään hautunut ja tavallaan siinä on niin kuin tiivistetyssä muodossa, kun se kertoo
sielun oikeudesta elää itsensä näköistä elämää, vaikka se onkin käänteinen. Ja sitten mulla on toiveena, että siinä tulee uusi niin kuin soul-biisi, semmoinen niin kuin klassisen soul-biisin kuulonen. Mutta sitten pitkiin leffoihin, niin varmaan seuraava askel mulla olisi semmoinen leffa kuin The Kid. Ja sen päähenkilö taas on niin kuin kansainvälisen pörssiyhtiön pääjohtajan poika. Ja se alkaa sillä, kun se koittaa isänsä saada kiinni eri väleillä, WhatsAppilla ja mitä kaikkea. Ja sitten isä ei vastaa. Lopulta se saa puhelimeen ja me nähdään vaan käsi ja kuullaan ääni. Ja isä englanniksi sanoo, mitä se koko ajan häiritsee, mene sinne autotallin kattoon. Ja kun pojalla on synttärit parin päivän päästä, siellä on kallis sähköurheiluauto rusetin päällä. Ja silloin kun ne asuu Lapissa pohjoisessa, siellä on lunta ja jäätä talvi, niin silloin on kiva leikkiä testiradalla kavereiden kanssa. Mutta ei se ole sama asia, kun hän haluaisi kertoa sen, mitä hän on, niin kun hän on lapsesta asti tehnyt musiikkia, nyt hän haluaisi tehdä sitä työksi. Hän niin kuin elämässä siihen asti tärkeimmän isä-poika-keskustelu haluaisi käydä. No, sitten isä tulee kotiin ja myöskin pääkonttori, kun hän matkustaa ympäri maailmaa sen, kun se on tosiaan globaali tämmöinen iso pörssi. Ja sitten isä rupeaa, että nyt kun sä täytyt 30, niin sun täytyy tulla firmaan hommiin tuonne varasto, että aloittaa, koska niin hänkin on tehnyt ja kohonnut sieltä. Ja poikaat verät tumppuu, sinä sun typerä firmas, että sulla on kaikille muulla aikaa, paitsi omalle pojalle. Niin isä sanoi, niin, mutta ajattelen maailman lapsia. No tässä vaiheessa siis paljastuu, kuka on joulupukki. Isä, se on joulupukki, mutta se on perustettu äitin sukuun 1522, tai nyt mulle tuli tiettyjä syitä, että se voisi olla vielä vanhempi, se voisi olla niin maailman vanhin yhtiö, ja sitten se pitäisi olla yli 1500, koska Japanissa on tämmöinen puusepäversio, mutta ja luultavasti meneekin näin. Mutta siis sitten nämä riitelee, isä ja pojan tunteen, ne painii lattialla ja poika karkaa, se pöllii uusimman älylaitteen, jossa on joulun salaisuudet. Ja siitä mä sain tämän idean, koska se oli Markku, se on enemmän kuin tuotesijoittaja. Sen jälkeen se laite vaihtaa dramaturgisesti suuntaa, ja se on tämmöinen romanttinen action-komedia. Mä aikaisemmin ajattelin, että se pakenisi Kiinaan, mutta johtuu näistä geopoliittisista systeemeistä, se pakenee Kanadaan ja Pohjois-Amerikkaan. Ja sieltä se rakastuu paikallisen liikemiehen tyttäriä, jolla on vähän sama kuvio. Ne inspiroi tekee toisen musaa, matkustelee siellä, soittaa myös jossain vähän pikkukeikalla, isommalla keikalla. Sitten kun se suutuspäissään vuotaa tätä tietoa myös tuolle kansainväliselle medialle, niin se tarkoittaa, että rikollisliiga on se laitteen perässä, koska jos sä saat sen laitteen, niin sä saat joulubisneksen. Kun kukaan ei tavallinen tiedä, että joulupukki matkustaa 360 päivää, eikä 1 päivä, mutta omiensa joukossa. No isä lähtää SIA:n Santas Intelligence Agencyn, niin kuin Kurttusen 500 vuotta vanhan tontun, joka on hotellihuoneessa vaan tonttuna, mutta sitten se pukeutuu kaikenlailla liikemiehen pukuun, ja sitten siellä on kaikki sen Bond-härpäkkeitä, vähän humoristisia, ja siellä hypitään, niin kuin välillä rikolliset saa sen laitteen, välillä saa takaisin, siellä on poliisit, hypitään pilvenpiirtäistä sinne ja tänne. Kuvattiin yhtä mainosta Kirkkonummen kunnalle, jota ne viisaudessaan jättivät näyttämättä sen, saivat niin kuin liian, kun ne olisi samalla hinnalla pystynyt edes käymään heidän kunnassa olevassa Kolpaiden Majakkasaarella, koska se on tuon Veikka Gustafsson vuorikiipeilijän hallinnassa, mutta mä kysyn Veikalta, että ootko sä koskaan ollut leffassa messissä? Joo, mä olin tuossa Mount Everest, siis leffa, mutta hän oli vaan 5 miljoonan budjetilla tehtiin ne kiipeilykohtaukset, ja heitä oli 36, ja hän oli niinku turvallisuusvastaava, ja kiipeilijöitä oli, mä en muista kuin monta, mutta eli jota sitten nämä näyttelijät on upotettu sinne, ja niin mä ajattelin, että olisiko se kiinnostunut tuleen tämmöinen, niinku, ja tämä mun ajattelutapa on siis ihan päinvastainen, mitä alalla yleensä, että mä ajattelin, että hei, että en mä tietenkään joku, jos ei se osaa mitään, niin kuin, koska ja sitten on turvallisuusriskit, ja sitten mun 4 vuotta sitten kesän lopulla kiteytyi tämä ystävyys, että mun elämän asenteeksi, ja niin kun, että se ei ole mikään filosofia mulle, että mä laitan sieluni likoon 100%, jos on kyse mun ystävistä, ystävien ystävistä, perheistä, sillä lisäyksellä, että mä oon valmis ystävystyä uusiin ihmisiin. Ja tämä pätee ihan yhtäällä, mä voin tehdä minä tahansa päivänä, jos nämä ehdot on paikalla, niin Reni Harlin kanssa tai Markus Selinin tai kenen kanssa, mutta jos tämä ei ole paikalla, mä en tee heillä mitään. En vaikka heillä olisi mitään osaamista, mutta jos ne tuo sen energiaa, ne on jotenkin parempia kuin minä tai kuka tahansa muuta meistä. Eli meillä on erilaisia rooleja, erilaisia osaamisia, mutta silloin jos me niin kuin tavallaan harjoitellaan, siis niin kuin joukkuurheilusta mä dikkaan jotenkin. Siellä on markkinoillistikin paljon oppimista, ja 70-luvulla Suomessa oli pikkukunnissa jäähalleja. Okei, siellä on tämä harrastajuisuus ja nämä tukiverkostot, vanhemmat ja kaikki, mikä meiltä puuttuu tänä päivänä elokuvalta nyt ainakin.
teatterilla on jo enemmän, ja kun meillä on kuitenkin kaupungin teattereita, kunnallista ja harrastajateattereita, että elokuvassa ei ole, siis tämä paljonkin enemmän, siis että elokuvalla ei vieläkään, ihmiset kuvaa ja harrastaa, mutta semmoista jotenkin, että siitä niin kuin jotenkin, että se jalostus, tai totta kai se jalostuu ja on kehittynyt tämän 36 vuoden aikana moni asia ja tapahtunut jäänyt juttuja, on tehty erilaisia elokuvia ja vaikka mä osin olen sitä mieltä, että suomalaiset elokuvat toistaiseksi on, johtuen siitä, kun on me ei kommunikoida tarpeeksi eikä jaeta positiivista, niin ne on vieläkin keskimäärin huonompia kuin muut pohjoismaiset. Ja erityisesti ne on käsikirjoitukset, ja sitä ei arvosteta. Ja se pitäisi, mä niin kuin mun toimintamallissa, niin käsikirjoitus on totta kai tosi tärkeä, mutta mä ottaisin nämä kuvaajat, lavastajat, ensimmäistä ideasta näyttelijät, että yhdessä kehitetään. Ja niin kuin toikin Tarja sieltä tuossa The Kid-tarinassa, niin semmoisen lopussa sitten, kun joulupukki joutuu itse matkustamaan sen laitteen perässä, koska se on nyt vaara, että hän ei saa, niin sitten mitä, eihän hän voi joulupukkina matkustaa. No hän värjää partansa punaiseksi, tekee viikinkipalmikot, ja tämä tuli Elina Kolehmainen, häneltä tuli tämä idea, joka on niin kuin superlahjakas, taitava, hyvä pukusuunnittelija, myös ollut elokuvissa, nyt on ollut pitkään kaupunginteatteri, se tuli häneltä se idea. Jumalauta, kun loistava. Sitten se on niin tämmöisen bändin niin pop-basistilaulaja, ja sitten se on vielä kohtaus, että se yhtäkkiä on niin väärässä paikassa areenalla, niin se joutuu vetämään keikan se joulupukki. No totta kai sen täytyy sitten osatakin, mutta siellä on semmoinen kohtaus, kun tämä isä, mä en tiedä, tässä ei ehkä näkyykö kuvassa, en tiedä, mutta mä koitan niin ison vattasan kanssa joulupukki juoksee, ja sitä poika on siellä fyysisesti perässä, ja sitten ne päätyy, riippuen nyt sitten se, mikä se maa on. Alun perin se oli Kiina, niin se olisi ollut Formula 1-rata, mutta luultavasti se on tuo NASCAR. Ne päätyy kilpa-autoradalla, siinä on testiauto, poika ottaa se kypärä päähän, sitten isä on, niin kun ne on nyt turvaistumet ja formulassa ne vie enemmän, niin kun se iso vatta, niin se joutuu se tönäseen testikuljettajan pois, ja sitten ja sitten se menee, ja nyt kumpikaan ei ole kilpa-autoilija. Ja molemmissa on, niin se on aika vaarallista ja siis yksinäänkin. No sitten siinä on isä ja poika, niillä on ne käsittelemättömät tunteet. No pikkasen ensin tönitään toisia ja kipinää lentää ja sitten ja ne herää sairaalasta, niin kuin toisella on toinen jalkapaketissa ja no siitä alkaa sovinnon luominen. Ja mä en ole niin kuin, kun mä tulen jotenkin, olin semmoinen luonnonlapsi ja onneksi on saanut sen elämältä välineet palata takaisin siihen ja niin kuin sulattaa ne erilaiset hyvin vaikeat ja ikävät kokemukset ja negatiivisuudet, mitä itsellä on ollut. On ne tullut mun perheestä, suvusta tai elokuvalta, mutta niin mä en ole niinku, että miksi otetaan niinku on eri asia ottaa tosissaan, mutta miksi otetaan niin vakavasti ja mikä siinä, mä voisin monta leffaa nimittää, tai siis suomessakin, että ihan aivan käsittämättömän hyvä, kaikki kuvaajat, kaikki, mutta sitten kun se käsissä, jolla saattaa olla jossain yksittäis ihan paska, niin kuin sen sijaan, että miksi se on niin vaikeaa, ja tämä niin kuin jopa niin kuin koulutukseen, jos mulla olisi valta, niin mä ottaisin paljon enemmän opiskelijoita johonkin vaikka Aaltoon. Minkä takia? Siitä tulee niin kuin väärä illuusio, että joku on mukavaa, joku erityislahjakas. Sitten niille ei kumminkaan resursseja. Ja siis Aalto-yliopisto, niin se on monena vuonna niin nimenomaan, kun se oli tosi, mun mielestä siinä yhdistettiin luovat alat, niin mä olen ehdottomasti sitä mieltä, että se on oikeassa paikassa. Ja se ei missään nimessä, jos se estää taideyliopiston kanssa ja niiden opiskelijoiden kanssa yhteistyö, niin ei kyllä oikeassa elämässä tarvitse tehdä mitään. Jos se leikki löytyisi, ajattelisi Lassi, joka on opiskelijat plus Peter Westerpatka, jotkut niin kuin yrityselämän tyypit, ne on ja Aalto Enterprise Society, ne on perustanut Slassin, ne tuo maailman suurimpia sijoittajia charterkoneella jonnekin marraskuun loskaan, niin miksi me ei voitaisiin tehdä jossakin paljon mä en halua semmoista isoa, koska yhtäkkiä sinne tulee kiire ja sitten hukkuu taas se arvokas. Mutta miksi me ei voida tehdä? Niin kuin se jotakin semmoista, missä koska Douglashella tämä mun ystävä, sillä on ihan samat haasteet. Kun ei Suomessa kukaan ymmärrä siis oikeasti juurikaan. Rovio teki omilla rahoillaan niin kuin Angry Birds, mutta et on oikeasti ymmärrä liiketoiminta mielessä, mitä tarkoittaa mahdollisuus kansainvälisillä markkinoilla. Ja väitän, miksi, kun se menee sinne pikkutukirahoihin. Sen sijaan, että hei, niin kuin, mites jos se olisi ne unelmat, miten se olisi se, että tullaan yhteen, harjoitellaan, tehdään sitten ensin vaikka superpientä, siis semmoista, vaikka se olisi
5 sekunnin tai puolen minuutin idealta, niin kuin, miksei me treenata. Sitten kun me treenataan, yhdistetään verkostomme mukaan lukien, että meillä on harrastajana niin pääomasijoittajia myös, eikä niin, että köyhät taiteilijat vaan, koska kyllä meidän tarvitsee vuokratkin maksaa ja asuntolainat ja näin. Eli ne on tosiasioita, mutta mielenkiintoista nähdä, mutta epäilen, että itse saatan. Ja tämä tietenkin päättyy onnellisesti, tämä Kit-leffa. Ja miksi mä oikeastaan kerroin sen? Mä kerroin sen takia ensimmäisenä, ja meillä voi aika loppua noista 2 muusta, koska se on semmoinen, että siihen mä riemusta kiljoon otan, siis ihmisiä, joilla on se ystävyyden henki tekemään mun kanssa. Koska se on tommonen nuorille suunnattu romanttinen toimintakomedia. Siellä on myös musaa ja Douglas tietenkin säveltässä ja tekisi biisejä. Sinnekin mahtuu muukki tekemään tavallaan, koska mun malli, koska jos vaan niin kun, asiat, me tehdään itse asioista niin kuin liian vaikeita helposti, yksilöllisesti puhumattakaan kollektiivisesti. No niin, nyt täällä hienosti unelmia saatu tuonne eetteriin lähetettyä, josta ne sieltä sitten Tyrmäys ja The Kid jonain päivänä tulevat toteutumaan. Me voitaisiin tähän loppuun vielä, Finn, sinä ja minä, vaikka mä ehdotan, että laitetaan hetken kuluttua silmät kiinni ja sitten vaan visioidaan vaikkapa esimerkiksi yksittäisillä sanoilla, että mitä kaikkea uutta ja hienoa tänne Kino Rekolaan tulee tapahtumaan. Sä oot siellä jo valmiina, mä suljen kanssa silmät ja keskitytään tähän. Suuri yhteisöllisyys. Niin, siis mulle tulee mieleen ekana tämmöinen vähän joku vanha nostalginen bussi, joka kerää tuolta elokuvan tekijöitä ja harrastajia tänne aina niin kuin kuukausittaisiin tapahtumiin. Joo. Tämä on niin kuin eläkeläisiä haetaan, niin tavallaan tehdään valmis konseptit. Sitten on niin, että siellä on niin, tapahtuu, siellä voidaan näyttää leffoja ja sitten siellä voi olla tämmöistä niin kuin luovaa musiikki, muuta esitystä ja tämmöistä nimenomaan sitten semmoista vähän niin kuin klubihenkeä. Ja sitten sieltä niin kuin, tämmöisiä pieniä, vaikka se olisi tavoitteena, mutta ensi vuonna vaikka 2 pientä. Nehän voi sitten kasvaa isommaksi, jos on kasvaakseen, mutta siis 2 pientä lyhytelokuvaa mainosta, vaikka niin kuin Rekolan Kinon tyyliin. Mutta anyway, se, mitä tahansa semmoista, mikä niissä on nimenomaan, että tullaan yhteen ja käytetään sitä valtavaa määrää osaamista, mitä tästä maasta löytyy, mukaan lukien muualta tänne muuttaneet. Ja sitten nyt, kun tekoäly vielä kehittyy ihan järjetöntä vauhtia, ja se, niin kuin, se siis jo nyt tekee tiettyjä asioita, ihan siis, ja jos on kaikkia vaaroja ja ongelmia, mutta myös siellä on, mä uskon tämmöiseen niin kuin yhteisen tekemisen, ja tämmöisen murroksen, kun se murros ja muutos on, se tulee niin kuin, joo, mutta tämmöisiä klubeja, missä siis hyvä spiriittiä, josta sitten voi sanotaan, että vaikka ensi vuodeksi kaksi jotain. En tiedä, mitä sinulla sitten. Joo, täällä toi oli hyvä. Mulla jotenkin mä näen niin kuin eri-ikäiset ihmiset tekemässä yhdessä. Ilman muuta ja eri kansallisuudet. Eri kansallisuudet, kaikki tulevat yhteen. Taide. Ja myöskin eri yhteiskunnan elämä siis. Että niin kuin, eli nykyisessä hallituksessakin, niin ainakin mun mielestä 5 ministeriä, niin niillä on niin kuin musiikki tosi rakas harrastus. Se on ollut. Ja se mukaan luki jopa elinkeinoministeri Wille Rydman, niin hän haaveili, että hänestä tulee säveltäjä. Joo. Ja mä olen kommunikoinut hänen kanssa poliittisella tavalla 2 kesken, tai siis häntä tavattuun, ja sitten kun mä vaihdon musiikkiin, niin me oltiin joku parhaat kaverit. Oltaisiin aina oltu, vaikka siis, no okei, elokuvissa käytetään musiikkia, mutta eli siellä harrastuksissa, ystävyydessä, unelmissa, kyllä. Niin on itse asiassa se muutos on jo siellä, sitä ei tarvitse edes pakottaa, ja se, kun siellä on tyhjää tilaa, koska tyhjää tilaa nimenomaan meidän omassa kovalevyys täällä kiireessä muusta me tarvitaan, koska vaikka jos on kalenteri puukattu 4 vuodeksi, niin ei se maailmankaikkeus kautta tämä Jumalan tarina pelastamisesta, ei se mahdu siihen mitenkään. Tai sitten jos on liian vahva oma halu tehdä, että mä haluan tällä tavalla, niin taas ei mahdu. Ei mahdu. Eli tyhjää tilaa, luovuutta ja kuuntelua. Nämä ovat hyviä visioita. Me avaamme silmät ja
meillä alkaa aika olla tässä aika lailla täynnä. Suurkiitos Finn, että tulit Kiitoksia tänne. Ullis ja Mikko. Ja oli ilo olla täällä. Ja ilolla siis osallistun ja houkuttelin ystäviäni tänne. Ja jopa ajattelin keskustella, että millä ehdolla, kun näitä mun 3 dokkaria on näytetty, niin että jos mä järkkäisin, 3 on vähän liian pitkä, mutta jos 2 niistä näyttäisi, niin ystäväbileet, mutta missä on myös musiikkia, jotka on kaikille avoinna, että siellä olisi siemenenä muutamia mun ystäviä siinä mukana, mutta tämmöiset semmoisella voisi aloittaa, että jos niin kuin se olisi ok, näin, koska anyway. Ja Douglasen keikalla olin Laurentius kahvituvassa Pyhän Laurin kirkon vieressä, tai se sattuu olemaan siinä vieressä. Niin Douglas oli kiekalla sen takia, kun hän oli ystävystynyt aikoinaan Helsingin keskustassa 2 italialaisveljeksi, jotka pyörittää tämmöistä yhtä Helsingin parasta pizzaa, napolaispizzaa. Ja niin se on todella pieni se ravintola. Ja Douglas oli siellä, kun se oli käynyt lounaalla, ja se on tutustunut heihin, ystävystynyt, kun hän on ollut bändissä kanssa soittamassa jossain musiikkiravintolassa, nämä on ollut tarjoilijana. Ja sitten kun mä varasin pöydän, kun mä ajattelin, että se on tietenkin ihan täynnä, kun se on niin superpieni paikka. Ja mä mainitsin, mä oon Douglasen ystävän. No mä päädyin metrin päähän Douglasesta ja hänen 50 sentin hänen pianostaan. Ja mä kysyin, mä olin ainoa välihuudon tein, että mikä on pieni paikka, missä olet ollut keikalla? Niin Douglas on tämä. Ja kun mä kysyin tähän kyseiseen ensi-iltaan, niin hän tulee ilman muuta paikalle. Ja sitten Kaisu Kurki, joka on ammattinäyttelijä myös, oli ensi maskeeraja, niin hänelle mä oon maininnut ja tämmöisestä. Mutta se voisi olla, ja siis nimenomaan se, että olisiko mahdollista, että me tullaan yhteen, eri taustaiset, eri ikäiset, ekassa tapahtumassa ei tarvitse nyt liian, että se voi olla sen pieni siemen, mutta noin pidemmän päälle, että me nimenomaan tullaan ketä te muut olette, mitä unelmia teillä on, että niin, ja mitä on Mikolla unelmia ja mitä Ulliksella, ja jätetään se takka siemeneksi tonne. Jätetään se siemeneksi ja muistetaan kysyä kaikki tätä toinen toisiltamme. Todella paljon kiitos Finn. Kiitos. Ja ystävät mukaan, kiitos. Kiitos.